Onks tuolla kori? Katon noin ylhäällä, katon nuo. Voisit sinäkin nyt, siellä on pieniä tyttöjä tuolla ylhäällä. Sit näyttänä nyt. Tuuri. Tälle laittana. Ei. Kato tuollekin. Joka tois. Aika hienoja laivoja. Aika paljon. Itse jäänittää. Tuo on meidän asunto tuo oranssi. Ensi yöksi. Ulkoilmaravintolassa saadaan nukkua. Näitäkin tää näin. Täällä ei mitään. Onko video tässä? Ai jaa. Vilkuttaako siellä vielä? Jäikö tuo tuohon? Huvittana häntä lähtee. Mennätkö Saksaan? Onks toi ihan tavallista vettä, et ei oo mitään aivoa? Liian rohminen jumala. Minä join koko illan.